Oi En ammu! Tänne. Vankila piiritään. Ja jossain. Pysy kaukana! Ketä sä? Kerran sua kerran. Sneak attack! Ei jumalauta. Mikä tekee tän ruomelis? Tää veti antikolasti, sillä on normaali kolat vartapenalla. Terrorism! Vittu Kassu, mulla on niin tylsä, mä tapaan sut nytte. Vittu mulla on tylsää. Vittu väärä, apua. Vittu sä kuolen nyt, mulla on niin vittu tylsää. Saatana. Okei. Se sisälti. Pero mitä tää? Kuseet, mulla on D-sykkaa. Käyttää quickfirea. Mä vaan peittaan siltä sitä poweria. Ei, nyt se oikeesti lataa sitä katsoni. Kapit tulee. Räjähtäks? Räjähdä! Ai! Yes! Se räjähti! Ei kahta. Voi niin, mä luulen, että se tulee. Voi saakeli. Me ollaan kusessa, kone tietää, jos me ollaan. Vittu sä meinaat, me ollaan kusessa! Mitä sä meinaat? No täällä onkin hissi. Vittua sä meinaat, että me ollaan kusessa. Sinä olet! Kassu on se vittu antikolla tähän. Oota, katsotaan! Coca-Cola! Espuma! I'm alive. Niin. Au. Do you know the way? Toinen naatti, jim. Mitä oli? Miksi on niin nopea? Miksi oli niin nopea? Äkkiä ylös! Miksi oli niin nopea se Larri? Tässä joku on slaava. Hei Kassu! Me tullaan rauhassa, rauta. Mitä? Noniin. Mä tein Ipotille lupauksen, vielä ennen kuin me spawnattiin, niin... Welcome.
Tätä hydraulit... Vittu. Ei mihin Pena katos? Oota, mä otan nää no. Vittu, mä oon jo hidas! Ei! Mä oon ihan stacked oikeesti, herran jestas. Kuka ne etuisin tässä? What do you mean? Oi, sieltä tulee oikeesti sieltä! Sieltä tulee oikeesti sieltä spawni! Sieltä tulee oikeesti sieltä spawni! Voi vittu! See you later, boy. Mobile Task Force Unit Epsilon. Ei nyt! Hello there. Nyt mennään! Joo. Onnellista. No mitä se yskä? Siellä ollaan... Ja siinä on moottori! Ja siinä on skeletto! Paktispeli. Nivis. Joo. Tulee. Joo. Joo. Oh god. Saaks mä vielä aseen? Ei näin päin! Ei näin päin! Toistepäin haamu! Oi vittu! Look at how the turntables. Ei vittu, ei älä koske mua toistepäin. Onnistuisiko? Mitä vittu? Mä en tiedä mitä Joo. Miten toi skeleton pystyy nykäämään slide? Oot mä pelaan matopeliä. Noniin, ei vittu, ei saatana! Mitä vittua? Mitä te teette? You fucking spit on mouth. Wow. Päättäväinen kaveri. Ei vittu! Yllätyshyökkäys! Joo. Hyvä kun koko lobby ja tiimapäin, että kaikki vaan kämpilää täällä. Oota! Me tarvitaan screenshotti Sharkelle tästä. Joo. Kaikki parvekkeelle, mä otan screenshotin. Tää lähtee suoraan Sharkille perkulle. Mä otan DH-pikin kuvaa. Täydellistä, kiitos jätkät!